ihan polvenkorkuisena ollut tämän niin sanotun lättähatun ohjaamistossa. Tuttu ukko oli. Hän itse oli niin pieni silloin, että en muista kyllä tapausta, mutta niin tuo jaukko väittää. Tuo vähän huimas, kun näkoja kertoja kävi koulutusvassa tutustuu näihin hommiin. On se vähän erilaista olla siinä kopissa kuin ravintolavaunussa. Tämän viis on valmiina aseman kolmoselta siirtyy huoltoraitti. P7 minis lupa ohi punaisen raideopattimen ja punaisen pääopattimen ja raiteemme 101. 75 lupa ohi punaisen raideopattimen ja pääopattimen ja raiteelle 101.